Tervehdys ja tervetuloa tänne Turun yliopiston kasvitieteiden puutarhaan. Tänään ollaankin taas aika kosteissa tunnelmissa, koska ensinnäkin ollaan täällä uuden maailman tropiikissa ja vieläpä jättilumme altaassa. Ja niin kuin nimikin kertoo, niin täältä löytyy aika monille kasvitieteellisille puutarhoille tyypillisesti jättilumme. Ja tässä tapauksessa kahden Amazonin alueelta kotoisin oleva lajiristeymä, eli Victoria Longwood Hybrid. Ja tämä lähemmäs oikeastaan Turussa ei tarvitse Amazonin tunnelmaa päästäkään, koska täältä löytyy kymmeniä ja satoja trooppisia lajeja, joista osa vielä elää ja vipeltää täällä pinnan alla. Toivottavasti niillä ei muuten ole pahat mielessä. Ketään ei varmaan yllätä, että jättilumme kuuluu lummekasvien, Nymphaceae, kasviheimo. Ihan niin kuin Suomen luonnossa vaikka ulpukka ja Suomen lumme. Mutta täältä pinnan alta niin täältä löytyy pari yllättävääkin asiaa, mitä suomalaisista lajeista ei välttämättä löydy. Ja osa niistä on ihan silminnähtäviä ja osa vaaditaan kemiasilmälaseja. Ja tuo silminnähtävä asia, niin se on jättilumpeen fyysinen puolustus. Eli täällä lehden alla, niin täällä on piilossa aika isokokoisia ja teräviäkin piikkejä, joilla tämä jättilumme pitää kasveja syövät kalat ja muut vesieläimet loitolla. Ja voi nuo piikit muuta ihan tämmöisiä kemistiinkin tehot. Näitä jättilumpeiden kemiaa ei tunnet vielä perinpohjaisesti ja ainakin itse yllätyin hivenen tämän risteymän kemiallisesta koostumuksesta. Eli ehkä vähän jopa naivisti, niin mä odotin, että tämä ei ole kemiallisesti aivan vielä yhtä taitava, mitä se kuitenkin sitten oli. Eli täältä lehdistä ja kukista niin löytyy pääyhdisteryhmänä niin sanottuja kurjenpolvimaisia tanniineja, josta tässä nähdään rakenneesimerkkinä keraniini. Ja kurjenpolvimaisuudessa tässä rakenteessa on todisteena niin sanottu DHHDP-ryhmä. Tämä DHHDP-ryhmä niin se on kemiallisen evoluution silmissä vähän kehittyneempi, mitä esimerkiksi nämä galloyyli- ja HHDP-ryhmät, joita löytyy enemmän evolutiivisesti vähän vanhemmista niin sanotuista koivumaisista tanniineista. Ja koska tämä jättilumme taas on biologiselta evoluutioltaan paljon vanhempi kuin koivut tai kurjenpolvet, niin siinä mielessä pääsi yllättäen kemistin tällä kemiallisen evoluution nuoruudella tai etevyydellä. Hauska juttu sinällään, mutta jättilumpeesta löytyy melko runsaasti myös puhtaasti koivumaisia tanniineja. Eli sen kemiakoneisto ei ole aivan lähtenyt vielä hurjastelemaan, vaikka se onkin niin etevä evolutiivisesti. Ja näiden kahden tanniiniryhmän ansiosta niin jättilumpeen kemiamittarit napsahtaa kakkoseen niin antioksidanttien, hapettuvien yhdisteiden kuin tanniinienkin osalta. Kemiallinen monimuotoisuus jää yllättävän alas ainoastaan tasolla 1/5. Eli tämä laji näyttäisi luottavan aika paljon tähän fyysiseen puolustukseen ja sitten näiden lehtien tanniinikomboon. Eli ei tota kemiallista monimuotoisuutta, niin ei sillä tarvitse lähteä pröystäilemään ihan vaan huvin vuoksi. Ja vaikka nämä yhdistit vähän yllättikin kemisti, niin ei niiden avulla sitten kuitenkaan kemiallisen evoluutiopisteet nouse kuin tasolla 2/5. On ehkä ihan hyvä, että Suomen luonnosta ei löydy tämmöisiä lummenjättiläisiä. Nämä paksut lehdet, niin nämä voi kasvaa yli 2 metriä leveiksi ja ne varjostaa ja estää kaiken auringonvalosta riippuvaisen elämä niiden alla. Mutta seuraava kerran, hei, kun soutelet järvellä ja ihailet vähän pienempiä lumpeita ja ulpukoita, niiden kukkia ja lehtiä, niin voit samalla hiukan miettiä, että mahtaako ne tarvita enemmän vai vähemmän fyysistä puolustusta ja kemiallista puolustusta, mitä tämä niiden Amazonin sukulainen tarvii täällä trooppisissa olosuhteissa. Moikka! Nähdään!